Tämän konsertin aikana kuulet 4 kappaletta. Ehdotan niiden aikana tehtäväksi erilaisia tietoisen läsnäolon harjoituksia. Voit totta kai myös käyttää tämän ajan ihan vaan musiikin kuunteluun tai omien asioiden ajatteluun. Tarkoituksena näillä harjoituksilla ei ole päästä mihinkään tiettyyn tilaan, eikä niitä voi varsinaisesti tehdä mitenkään väärin. Tärkeää on, että et yritä liikaa ja teet vaan sen verran, mikä tuntuu itsestä hyvältä. Hyvä, aloitetaan. Kuulostele vähän sun omaa oloa ja omaa asentoa juuri nyt. Jos haluat, voit tulla istumaan tuolin etureunaan niin, että saat jalkapohjat tukevasti lattialle. Ja sitten voi ojentaa selkärankaa vähän pituutta ja ehkä pyörättää olkapäät muutaman kerran ympäri. Ja sitten voi jättää hartiat ihan rennoiksi. Jos tuntuu hyvältä, voit sulkea silmät tai voit pitää silmiä auki. Voit nyt tuoda huomion sun hengitykseen. Ihan vaan annat hengityksen virrata omassa tahdissaan, sitä ei tarvii mitenkään muuttaa. Jos tuntuu hyvältä, voit tuoda toisen käden joko vatsalle tai rinnan päälle, jolloin aistit hengityksen liikkeen tarkemmin. Ja ehkä tämä käden kosketus auttaa sua myös vähän rentoutumaan. Voit jatkaa tätä harjoitusta ensimmäisen kappaleen ajan. Thank you.
Seuraavaksi tehdään sellainen tietoisen läsnäolon harjoitus, jossa harjoitellaan tietoista kuuntelemista. Jos haluat, voit kuvitella olevasi vaikka orkesterin kapellimestari niin, että ennakoit jokaista ääntä, joka esiintyy. Jos huomio karkaa muualle, niin ei hätää. Voit aina aloittaa harjoituksen uudestaan.
Voit pysähtyä taas pieneksi hetkeksi huomioimaan, minkälainen olosi on. Tähänastisissa harjoituksissa ollaan valittu huomiolle yksi kohde, ikään kuin ankkuriksi, joka kiinnittää aktiivista mieltä kerta toisensa jälkeen tähän hetkeen. Seuraavaksi lähdetään tutkailemaan toista tapaa harjoittaa tietoista läsnäoloa. Siinä me otetaan huomion kohteeksi koko kokemus. Voit ajatella, että sun tietoisuus on ikään kuin avarataivas ja ajatukset, tuntemukset, tunteet kuin taivaalla leijailevia pilviä. Seuraavan kappaleen ajan voit tarkastella omaa kokemustasi ikään kuin näköalapaikalta, hyppäämättä sinne näkymän sekaan. Eli säilytät pienen etäisyyden
sen kokevan itsesi ja koetun kohteen välillä. Ja aina voit myös palata pelkkään musiikin kuunteluun tai oman hengityksen tarkasteluun.
Voit taas pysähtyä pieneksi hetkeksi havainnoimaan, minkälainen olo sulla on äskeisen kappaleen ja äskeisen harjoituksen jälkeen. Joskus tällainen huomion laaja kohdentaminen vaikuttaa mieleen aktivoivasti, mutta nyt ruvetaan rauhoittumaan. Rauhoittuminen on asia, jota me ei voida valitettavasti itse päättää, mutta sen sijaan hengitys on yksi hyvä keino toivottaa rauhoittumista tervetulleeksi. Seuraava harjoitus on hyvin paljon samanlainen kuin se, jolla me aloitettiin, eli seuraillaan hengitystä, mutta vähän eri tavalla. Voit tässä kohtaa taas katsoa, että sun asento on oikein mukava. Ehkä suljet silmät ja jos haluat, voit tuoda toisen tai molemmat kädet joko vatsan tai rinnan päälle havainnoimaan tarkemmin hengitystä. Silloin kun meidän uloshengitys on vaivaton ja rauhallinen, niin silloin yleensä poikkeuksetta myös meidän olo on rauhallinen. Seuraavan kappaleen ajan voit seurailla erityisesti sun omaa uloshengitystä ja tarkkailla sitä, että miten rauhallinen sun uloshengityksen on tänään tässä kohtaa mahdollista olla, niin että se on vielä erittäin luontevaa. Eli tarkoitus ei ole keinotekoisesti pidentää uloshengitystä, vaan ihan vaan tarkastella, minkälainen se on nyt.
Voit nyt avata silmät, jos pidit niitä suljettuina, ja vapauttaa kädet. Huomaat taas, millainen olosi on näiden musiikillisten harjoitusten jälkeen. Jos olosi on miellyttävä, rauhallinen, niin pane mieleen, miltä se tuntuu. Silloin siihen on aina helpompi palata jälkeenpäin. Jos tuntuu hyvältä, voit tässä kohtaa vähän verrytellä, venytellä, huokailla, liikkua, pyöritellä niveliä, pyöritellä hartioita. Ja jos tuntuu luontevalta, voit hakea kasvoillesi lempeän hymyn ja katsella vähän ympärillesi. Voit säilyttää tätä rauhallisen läsnäolon tuntua mukanasi vielä sen jälkeen, kun lähdet täältä muihin toimiin.